Hyvää päivää jälleen täältä U-studiosta ja EM-jalkapallospesiaalista. Mun vieraana täällä on tänään Alexander Ring Suomen maajoukkueesta. Nyt mennään Alex sitten suoraan asiaan, eli Suomen verivihollinen kaikissa urheilulajeissa on tietenkin Ruotsi. Ja sä pelasit sun ensimmäisen aamaottelun nimenomaan Ruotsia vastaan ja tuli vieraskentällä pataan 5-0. Eikö tää pidä paikkansa? Kyllä. Elikkä siellä tuli kunnon kylvetys. Jos mietitään sitä samaa Ruotsin joukkuetta, jonka te kohtasitte, se aloittaa nyt sitten EM-urakkaansa, niin mennään tähän herraan nimeltä Zlatan. Onko se oikeasti, siinä on hirveästi hypeä, on kirjaa, on puheita, on tylyä kommentteja, mennään siihen pelaajaan, niin onko hän tämän, kaiken tämän hypen arvoinen periaatteessa? No kyllä, mä uskon. Uskon, että sehän näkyi siinä mun debyytissäkin, kun se tuli vaihdosta kentälle ja teki 3 maalia. Mä uskon, että se puhuu puolestaan se. Mikä siitä tekee sitten niin jäätävän pelaajan? Mikä siinä on niin ihmeellistä, että hän voittaa mestaruuksia vuodesta toiseen, tekee niitä ratkaisumaaleja, astuu aina esiin silloin, kun joukkueesta eniten tarvii, niin mikä on se Zlatanin juttu? No mä uskon, että se fysiikka on aika uskomaton, että en ole nähnyt vastaavaa nyt, mitä, ketä vastaan on sitten pelannut, ja sillä on hyvä tekniikka ja hyvät laukaisut, että se on silti erittäin taitava, vaikka on niin kookas kaveri. Niin se, tuossa sanoit ennen lähetystä, niin, että Zlatan on aivan mielettömän fyysinen pelaaja, että häntä kun yrittää sukittaa tai ajaa runkoon, niin ei tapahdu mitään. Niin onko se sitten, niin kuin, kun eihän sitä TV-kuvan perusteella tavallaan tällainen tavallinen pulliainen niin ymmärrä, kuinka vahva kun sä näytit, että hänen jalkansa on niin kuin paksu kuin toi puhelintolppa, niin onko se oikeasti niin fyysinen sit se jätkä, että se ei liiku mihinkään, jos sitä taklaa? No on se suunnilleen niin, että mä muistan sukittaneeni sitä nilkkaasi meidän kotiottelussa, niin ei se sanonut mitään eikä näyttänyt huomaavan myöskään mitään. Että siinä vähän ihmetteli, että kova jatka, kun ei valittanut tai muuta, että ei tuntunut missään. Onko siinä periaatteessa sitten, jos mietitään Zlatanin temperamentti, joka on kuitenkin aika räiskyvä tapaus, niin onko ainoa tapa, millä hän astuu tavallaan epämukavuusalueen, se, että hän menettää palloja ja hän niinku tavallaan turhautuu maalipaikoista, jos hän ei saa sisään, niin onko se tavallaan ainoa keino, millä Zlatan ei sitten ole tehokas? Mä uskon ensinnäkin, että sen temperamentti tekee siitä sellaisen pelän, minkä se on. Että se ei peruuttele kentällä eikä kentän ulkopuolellakaan, mutta se on asia erikseen. Ja uskon, että sekin on niinku iän kanssa oppinut, että ei turhaudu liian nopeasti ja pysy rauhallisemmin. Et mä uskon, että se on niinku kehittynyt pääkopassa paljon siitä, kun se aloitti silloin uransa. Miten Zlatani vastaa pelataan niin kuin ihan futisteknisesti? Miten häntä pitää puolustaa? Voiko antaa yhtään tilaa? Voiko ottaa ihota? Koska silloinhan se harhauttaa, jos antaa tilan ja hän laukoo. Niin pitääkö sinulla jotenkin fakiri siinä tilanteessa, että osaa lukea hänen ajatuksensa niin kuin etukäteen? Ei, niin kuin mä sanoin ennen meidän kotiottelua silloin, niin siinä pitää olla 2-3 kaveria aina tuplaamassa, kun Zlatan saa palloa. Mieluiten edestä sekä takaa, että siinä on kaverit siinä. Jos sä oot yksin, niin silloin sulla ei ole mahdollisuutta. Et se on sen verran taitava, fyysisesti vahva, että siinä ei kyllä kuka sitä hetkessä lanaa tai näin. Niin. Se pitää joukkueen kanssa yhteisvoimi hoitaa pois. Jos siinä tulee 2-3 jätkää, niin kuin me tehtiin kotiottelussa, niin Zlatan ei silloin näkynyt myöskään siinä pelissä. Mitä sitten, jos Zlatan saa pelattua tosissaan pois, niin onko Ruotsin joukkue lyöty siinä vaiheessa vai onko se niin laadukas porukka, että sieltä nousee sit uusia ratkaisijoita taustalta? No kyllä mä Zlatanin rinnalle nostaisin Sjöströmin ja Sebastian Larssonin. Sjöström on se, joka ruokkii Zlatanin ja Larsson on pelannut, vaikka sitä ei hirveästi nosteta esille, niin se on mun mielestä yksi Ruotsin tärkeimmistä pelaajista. Se on pelannut kauan Premier Leagueissa, jos tekee aina maalinsa siellä vaikka laituri tai keskikenttäpelaaja. Eli se löytyy niin kuin varsinkin näin, mitä hän luette, niitä on kokeneita pelaajia, eli niin kuin niihin voi sitten nojata, jos Zlatan niin astuu kuvista ulos. No ja onhan se kova isku joukkueelle sitten tietenkin, jos se astuu kuviosta ulos niin. Ja se materiaali, mikä heillä on verrattuna niin kuin muihin maihin, Saksa, Hollanti, Espanja sun muuta, ei sitä voi verrata, mutta tämän joukkueen vahvuus on, että ne on pelannut aika kauan yhdessä ja ne on ollut kaikki saman ikäisiä, kun ne on maajoukkueessa. Tai maajoukkueessa ei tullut. Ja se voi olla valtti, mutta se on, sanotaan, että helpompi menestyä Ruotsia vastaan, jos Zlatanin saa pois.
Okei, okei. Sitten mietitään vielä sitä Ruotsin lohkoa. Siinä on päävastustajat, oikeastaan siinä on Englanti ja Ranska. Niin miten sun puntarissa menee Ruotsi tähän kolmikkoon periaatteessa, että ketkä tästä menee jatkoon? Kuitenkin tämä on kolmen kauppa tämä lohko käytännössä, niin ketkä näistä menee sun papereissa jatkoon? No mä sanoisin, että Ranska ja Ruotsi menee jatkoon. Mä en Englannin mahdollisuuksia usko ruunia pois ekat kaksi peliä. Se on ainoa mun mielestä, joka osaa tehdä maaleisiin joukkueessa. Ja sit se jalkapallo on vielä ihan hirvittävää kuraa, kun ne ottaa 90 minuuttia, että joku puhaltaa spilliä ja toivotaan, että siellä taululla on tasapeli tai joku 1-0 voitto. Kyllä, ja nyt niillä on tippunut niinku tärkeitä avainpelaajia pois. Et sieltä on Lampard, Cahill on tippunut pois ja oli siellä joku... Ja muutenkin se puolustuslinja on just sellainen, missä mä voisin kuvitella maalikkona, että siinä Zlatan viihtyy. Esimerkiksi just Englantiin vastaan, että siinä on tilaa ja siinä on aikaa ja tällaista, että huipputaitava pelaaja löytyy niitä ratkaisupaikkoja. Mun mielestä se näkyy, Englannin heikkous näkyy MM-kisoissa 2010, kun heillä vaihtui veskarit ja puolustuslinja koko ajan, että siellä ei ole varmuutta ja pelaat alkaa olla siinä iässä jo, että 34-35, jos puhutaan nyt Terrystä, Lampardista sun muut, että nämä on heidän viimeiset kisat ja mä en usko Englannin menestykseen tässä. Entä kuinka pitkälle sä näet, että Ruotsi voi mennä näissä kisoissa tällä mitä sä oot nähnyt ja mitä sä oot pelannut heitä vastaan, niin missä asti sä näet Ruotsin tavallaan niin kuin maksimin? No puoliväli-erät voisi olla, mun mielestä olisi Ruotsille hyvä saavutus. Ja aina ei voi tietenkään sanoa, että jos joukkueella luistaa turnauksessa, niin silloin voi mennä tosi pitkälle. On monta esimerkkiä, niin kuin Kreikka tai Etelä-Korea sun muuta. Eli siis alkulohkosta jatkoa ja sen jälkeenhän voi tapahtua ihan mitä vaan, koska on kuitenkin yhdestä matsista aina kiinni. Kyllä. Mä uskon, että Ruotsi menee Ranskakaan jatkoon ja sit saa nähdä, mihin rahkeet riittää sitten. No niin, eli Ring on jälleen puhunut, eli näiden Ruotsin lohkosta menee sitten Ruotsi ja Ranska jatkoon ja sitten muuan Jukka Röngän Englanti jää rähinoista ulkopuolinen, voi keskittyä sitten kesälomaan vähän pidemmän kaavan mukaan, mutta kiitoksia jälleen seurasta ja ei muuta kuin mitä parhaita EM-kisoja sinne kotikatsomoihin.